Ukrainassa on vaihdettu odotusten mukaisesti valtaa. Uudeksi kuninkaaksi on kruunattu entinen jalkapalloikoni Zlatan Ibrahimović. Vuonna 1996 ampumavälikohtauksessa kuollut hip-hop-artisti Tupac Shakur on kaikkien yllätykseksi löydetty elävänä. Shakur voi hyvin ja työskentelee parhaillaan tehdastyöläisenä Norjassa Jukka Kukkulan Sukka Oy:ssä. Lopuksi sää. Koko maahan on luvattu pirumoisia pakkasia ja kaikkialla on voimassa myös metsäpalovaroitus. Myös joulukuusen ostajia kehotetaan äärimmäiseen varovaisuuteen. Uutisista.